Oi, vähän isompaa pakettia nytten on saapunut tänne vittu Unboxauksen toimitukseen. Niin, mutta mitäs täällä nyt sitten oikeastaan onkaan? Ei taida ollakaan nyt kasettia, vaan jotain ihan muuta. Ei muuta kuin vähän unboxaamaan sitten. Tervetuloa muuten ohjelmaan, mä oon Ville ja tämä on Videosäkki. Joo, tässä olikin tällaisena ulokkeena oli sitten tämä niin sanottu manuaali. Eli tästä voidaan vähän nähdä jo, että mitäs täältä on tulossa. Tämä on videon manuaali. Manuel. Yeah. Sesam aukene, sanoo Video Space. Ja Sesam auetkoon sitten. Onpa hyvin pakattu sinne tuota myyjälle. Kyllä isot kiitokset. Tää on kyllä. Tää ei varmasti mene kyllä. On mennyt kyllä miksikään, vaikka tää olis kuljetettu jopa Suomen postissa tämä paketti. Ja niinhän tämä onkin. Nyt on oikein tämmönen pyyhe kierretty ympäri. Joo. En oo ikinä nähnyt tällään, että olisi pyyhkeeseen vuorattu kyllä mitään mulle, mutta tää on hienoa. No niin, sieltä se tulee. Ui. Kyllä, yes siree baby. Panasonic DMR EZ47V, olkaa hyvä. Siinä on siis uudet videonauhurit. Tässä on siis DVD-soitin ja videokaset recorder tässä. Mutta se mikä tekee tästä semmosen asian, että minä tilasin tän, on se, että tässä on HDMI-liitin. Joo, eli huomaatte, että täällä on takana tossa on HDMI. Hötmistä tulee pihalle myös VHS ja tässä on kuulemma jopa 1080p kuvan ulos tulee jopa videonauhureille, joten niinku tää on vittu varmasti paljon parempi laite mitä mulla nykyään on, joten eiköhän mennä testaamaan heti, come on! No niin, kuten kuvasta näkyy, videot on asennettu väliaikaiselle paikalleen ja meillä on täällä nyt kytketty sitten Hötmi. HDMI tulee tästä ja viuu! Ja HDMI on kytketty sitten tänne television HDMI 4 liittimeen sitten. Katsotaan sitten miltä se näyttää. Tässä tuli oikein kaukosäädinkin mukaan, että hienolta näyttää, ihan uuden oloinen. Blim, painoa, sieltä tuli hello, well hello there. Mä ajattelin, että mä testaan sitten. Mulla on tässä Psyko 3. Tää muuten oli kans unboxattavana tässä. Tämmönen tuli mulle hyllyyn. Tää on siis K18-versio. Ostin tuolta Huutonetistä kympillä. Tässä on näette, niin tässä ei ole K16 tarraa. Tajusin, että mullahan on Psyko 3 jo, mutta siis tää on K16-versio, mikä mulla oli aikaisemmin. Joten siis tämä on se Uncut-versio sitten, tämä. K18-versio, muuten ihan samanlaiset kannet. Tää on 19 sekuntia leikattu tää K16-versio, mutta tää on sitten se täyspitkä. Katsotaas miltä Spyko näyttää tuolla uudessa videossa sitten. Pistetään sitä. Tää on siis tosiaan ensimmäinen kerta kun mä pyöräytän tätä. Sinne plumpsahti. Sitten televisio päälle. Naks siitä noin. Sitten rahi ylös. Kyllä. Sieltä lähti pyörähtään kuva HDMI 4. Pistetään sitten. Katsotaan, että mitkä meidän asetukset on täällä sitten. Katsotaan. Eli videosta oikein hyvällä näyttää. Yleensä toi sininen välkkyy tossa, mutta ei miltään. Mitenkään välkky tossa kyllä yhtä. Missäs tää on ihan uusi laite mulla, niin mun täytyy etsiä vähän option. Ei oo toi option. Onko se sitten tässä funktion menu? Katsotaan mitä meillä on funktion menussa sitten. Joo. No niin, näyttää oikealta paikalta. Others, joo. Sitten täältä setupia sitten. Mitäs
setuppivaihtoehtoja meillä on. Se, mikä meitä kiinnostaa tässä vaiheessa, on toi. Pistetään tonne Connection HDMI-settings. Joo, mä pistin TV Aspect, se on 4:3, koska todennäköisesti kaikki VHS, mitä mä pyöritän, on 4:3. HDMI-settings, HDMI Video Format, se näyttäisi olla, joo, 480p, mä halutaan 1080p, perkele, sieltä 1080p. No niin, katsotaan, miltä näyttää 1080p VHS Spyko sitten, niin pistetään pyöräytetään tuosta playlle. I didn't know you wouldn't like living with someone. No, because I lived with someone for 3 years when I was married. Yeah, but not with me. Michael loves Gretchen. Smell my shirt. Thanks, I'm not into that. He also loves Faith. Sitten tarvii varmaan vaihtaa. Oi, se on Michelle Pfeiffer. And Elliot loves everyone he can get his hands on. Give me your lips. Pistetään tää kuvatila täältä. Universal Pictures presents Alan Alda. Incredible summer we're having, isn't it? Tää on hyvä. On kyllä hyvä kuvanlaatu. Tosi hyvä kuvanlaatu. Kuva suhde. No niin, se ei näköjään auta, että mä pistin tuolta VHS:n kuvasuhteen 4:3. Nää siltikin näyttää, että tää olis tämmönen joku tämmönen urheilukuva. No niin, ihan Spyko alko. On kyllä. Täytyy sanoa, että on todella hyvä kuva. En ole nähnyt ikinä VHS:ssä näin smoothia kuva. Nunna kuoli. Kokeillaan sitten jotain vähän vaikeampaa. Nimittäin tässä oli tää Doc Holiday -tappaja lännestä. Tämän sain Arsilta. Ei kaapattu, se on nyt kulunut nauha. Tää oli niin kulunut nauha, että mua ei huvittanut kaapata sitä tuolla vanhalla videolla, koska niin kun, se oli semmonen markettivideo ja siitä ei kyllä tullut evo helvettiä. Tää on siis tosi kulunut, tää on tätä tuttua Akvan paskaläjää suoraa Germanystä sitten, että tää on kyllä haastavin mahdollinen skenaario, mitä tänne voi tunkea. Mutta tungetaan nyt, joten heti saastutetaan kuvapäät. Katsotaan, miltä tää Akva paskala ja näyttää täällä. Ei yhtään pahalla. On siinä häiriö totta kai, mutta hei, toi on ihan siedettävä. Joo, tää ei oo kattoo. Vai mitä? Hei, no niin, tästä sain idea. Pistetään täysin mahdoton keissi, eli mun manaaja. Tää on ollut täysin paskaa, tää manaaja. Alusta lähtien tää on niin... Vittu. Tää kasetti on semmonen, mikä paskoo heti kuvapäät. Kyllä, ja tätä en oo pystynyt millään kaappaan kyllä. Katsotaas, mitä tää manaaja tekee näissä videoissa sitten. Se varmaan hajottaa ne ja sitten mä taas alan itkeä. Noin, manaaja. Enter the Exorcist. Kuva näkyy. Mutta tää ei todista vielä mitään. Täytyy vähän aikaa pyörittää sitä. Herranjumala. Kuva näyttää oikeastaan oikein hyvältä, ottaen huomioon olosuhteet. Ääni rätisee. No niin, nyt näette, tää on se mitä Akva tekee. Eli se näkyy vähän aikaa ja sit se alkaa pikkuhiljaa hajoon se kasetti ja sit se alkaa paskantaa kuva. Joo, ei tällä. Tää on kyllä mennyttä kalua tää manaaja kyllä, mutta siis paljon parempi tulos kuin aikaisemmissa videoilla. Meinaa se kuvapää on mennyt ihan tukkoon heti.
Mutta hei, kokeillaan tähän loppuun vielä tämmöistä. Mulla on lainassa tuolta Loomuartilta, Hatsmatsilta, $3, niin tää tota tämmönen Elgato videokaappari, eli tähän pistetään HDMI-piuha tähän kiinni. Ja sitten tota pystytään tietokoneelle kaappaamaan näitä VHS:iä. Että mun täytyy itsekin hommata tämmönen Elgato sitten, jos tää on hyvä. Mutta let's go check it out. Okei, mä teen pieniä testejä tämän tota, no niin, HDMI-kaappauksen kanssa. Siinä on yksi pieni ongelma. Eli ongelma on se, että toi video lähettää tuolta tota, noin, niin, HDCP-signaalia, eli siis suojattua signaalia. Varmaankin sitten aina niin kuin natiivisti, että siihen pitäisi sitten semmoinen kustomi tota HDMI-kaappari saada sitten, joka niin kuin nauhoittaa suojattua signaalia, mutta ne on sitten kalliita ja mä en nyt tiedä, onko se tässä vaiheessa nyt kauhean oleellista, kun mä nyt jumalata kaappaan vanhoja VHS:iä. No mutta täällä on mun tota VHS-kaappaussetuppi sitten, mikä toimii. Eli siellä pyörii nyt tämmönen Vilmi Star Warsi. Oi oi, Edin paluu. Siellä näette, että kaappari on in action tässä, Magic X. Täältä menee, tähän boksiin menee tosiaan noin mun AV-kaapelit. Jostain syystä toi Super VHS inputti on mulla nyt mennyt paskaksi varmaan. Sen tulee vaan mustavalkoista kuvaa. No anyway, ja sitten videoista menee HDMI, menee tohon telosuun sitten jonnekin. Sieltä pystyy sitten kätevästi kattelemaan samalla kuin kaappaa. Se on ollut semmoinen ominaisuus, mitä aikaisemmin mulla ei ollutkaan, että jos mä pistän VHS:n pyöriin tosta, niin mä en oo pystynyt kaappaan sitä, mutta nyt sekin onnistuu! Ai ai, tää on kyllä luksusta. Hyvät uudet videot, kiitoksia sinne myyjälle sitten ja näillä mennään sitten eteenpäin. Hei, tämmönen ihan loppuun vielä päivitys. Mä kuvasin tätä videoa vähän silleen niin kun silloin tällöin. Tiedätkö, se ensimmäinen otos oli varmaan kuukausi sitten, silloin kun mä sain tosiaan noi videot tossa. Joo, mutta niin kun sitten siinä välissä oli vappu ja rikoin sitten televisioa. Tässä on nyt on tää uusi telkkari, eli sitä nyt aiemmin tässä videossa ei näkynyt, mutta mä oon ihan varma olin, että joku sieltä kuitenkin kysyi, että olis toi se sun uusi telkkari, niin tota ei ollut, vaan tässä se on, niin esitellään tää telkkari nyt vaikka sitten, pistetään tästä vaikka klassikko 2001 avaruusseikkailu pyörimään sitten, että niin kun, miltä se kuva näyttää. Ensin referenssiksi VHS, HDMI-liittimen kautta, miltäs meillä näyttää kuva. Joo. Vähän dropouttia on siinä. Hieno monoääni, dropouttia tulee. Kuva on niin kuin VHS:n pitää kyllä. On tää vähän kulunut ehkä tää, ainakin tästä alusta tää. Mutta ei tää ehkä oo ihan sitä, mitä te haluatte nähdä. Te haluatte nähdä 4K Ultra HD-kuvan, right? Eli tää on tosiaan LG OLED 77-tuumainen telkkari ja tosiaan tota, nyt pyöritään 4K Ultra HD HDR-kuvaa tässä. Oliks tää, tää taisi olla Dolby Visionina tää tota, avaruusseikkailu 2001. Mielestäni yksi parhaimmista näistä 4K-restauraatioista, mitä oon nähnyt sitten tämä filmi. Kyllä. Kaikkea löytyy, skaalaa ja kontrastia niin kuin joka puolelta kyllä, ihan riittämiin ja yksityiskohtaa piisaa. No joo, siinä kaikki tältä kertaa. Toivottavasti tykkäsit videoiden esittelyä ja pienestä television esittelystä ja 4K Ultra HD 2001 Space Odyssey esittelystä. Pistä kanava tilaukseen, jos ei se vielä ollut ja tykkää. Paina sitä thumpia, jos tykkäsit videosta ja jos tuli mitään kysyttävää videosta tai mihinkään muuhun tässä videossa olevasta liittyen, niin tota, pistähän sinne kommenttiin tai muuten vaan mitään kommentoitavaa, niin, tota, no niin laita kommenttia. Tässä muuten telkkarissa on tää tämmönen pointer, tämmönen vähän niinku V-osoitin tämmönen, kyllä te tiedätte, joo, se on cool juttu. Mutta hei, ei mitään, nähdään seuraavassa videossa ja se on moro tältä erää. Hey, Lloyd, what a wonderful surprise.